Missä on Karon keppi? Karo, onko täällä? Tuu katto, tuu. Missä on Karon keppi? Onko se vienyt sielläkö se on? Tää on tämmönen pieni poukamaki. Tää on tuossa jäähyleessä toi ranta tossa noin. Kyselin tuossa, mitä Suomella lähtee pois tai mihin tarvii lähteä pois. Ei oo kuulemma mitään kiirettä. Lähtee sitten kun siltä itsestä tuntuu. Tuo puolen rantaa noita mökkejäkin. Mikä se? No Karolla on taas keppi siellä. Täällä on eri hintaisiakin mökkejä. Halvin oli 64 euroa viikonloppu. Mitä siellä eri näkyy? Seri! Seri!